Moi, se on FRV täällä ja tänään pelataan tämmöistä videota kanssa. Ja nyt toinen video ulkona. Paikkaa kuvataan. Ja se ei puhu hirveästi ääntä. Joo, no mä en oo mikä maailman paras tässä. Mulla on sit 2 vokaalia. Mulla on mitään hirveän hyviä. Mulla on 3 tyyppiä. Ja kaikki muuten käydään. Ja sellainen kanava kuin ja mä voin laittaa se vielä tosi sellainen maassa Too pretty for pain. No avataan nyt tän arkkuun. Testiin. Nice. El primo is here. El primo. No. Aika hauskaa. Ja mä kuvaan tätä videota nyt trampalla. Ja Time for trouble. eikä ihmetellä, jos täältä kuuluu vähän muita tai peliä. Kekarppu. Lääkestä ampuu. Koska äsken Watch out, here I come. Laittakaa tälle videolle like, jos haluatte lisää näitä pelivideoita. Tai laittakaa kommentteihin. Alla sitten. Braun and beauty. Puskien kautta. Hän menee tuolla. Katsotaan tämä. Ja mutta huomenna tuovat sitreille. Watch out, No. here I come. Tämä video alkaisi olemaan tässä. Ja tilatkaa kanavaa, tykätkää videosta. Ja